Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Tultiin tänne tosiaan eilen illalla myöhään tänne Alkon asiakaspalvelukeskukseen ja tässä ehdittiin, täällä on siis 7 astetta lämmintä, kylmä, kello on 8. Tässä ystävällinen herrasmies ei puhu hänkään englantia, mutta saatiin jo käntäillä selvitettyä asiaa ja kaveri näytti heti suoraan peukkua, että totta kai autetaan. Loistava juttu. Katsotaan kuinka käy. Tässä nyt istuskellaan. Tultiin tosiaan tuohon sisälle ja näytettiin kaverille auton paperit ja systeemit ja kaveri näytti peukaloa ja sanoi, että istukaa alas. Otti auton tosta ja katsotaan kuin meille käy. Että toivon mukaan hyvin, mutta ainakin nyt meni katsomaan heti ja heti näytti peukkua, että hän auttaa. Eli tää on tän näköinen paikka. Alko Station Premium ja tässä edessä on tavallaan matkaparkki, mihin voi pysähtyä ja yöpyä. Tässä on sitten heidän tämmönen näyttelymalli juttuja, mitä kaikkea tuolla on. Ja me yövyttiin tässä suoraan oven edessä ja mentiin sisään ja nyt auto hävisi tai se vei sen tonne huoltoon ja nyt tuolla on, tossa on kaikki harmaavesien tyhjennykset ja katsotaan mitä kaikkea. Siitä saa muuten sähkönkin, jos tähän johonkin laitaa ja nämä puut on vaan kasvanut niin julmetusti, mutta tästä saa veden, siitä saa sähkön. Että aika hyvä systeemi näiltä. Eli tässä on muuten vielä Kempsan tyhjennys. Eli täällä on ihan täydet palvelut kaikki ja harmaavedet on tossa. Ja toivon mukaan meidänkin toi hydraulitunkki-asia tulee kuntoon. Näytti menevän takuuseen, otti paperit ja näytti peukaloa ja otti auton ja niin sanotusti hävisi. Tässä nyt näyttäisi olevan sillain, että tämä on koko rakennus tätä Alkoa, eli Alkon systeemejä. Täällä oli, että ne korjaa, asentaa ja laittaa näitä ja tekee alustoja niin matkailuvaunuihin kuin autoihinkin, niin kaikkea jousia, iskareita, mitä vaan heidän tuotteita, että heiltä löytyy koko repertuaari täältä. Joo, että siinä mielessä näyttäisi siltä, että tultiin oikeaan paikkaan. Täällä on sitten tosiaan näytillä näitä. Siinä on niinku alusta ja siinä on samanlainen hydraulitunkkijärjestelmä kuin meilläkin. Ja tossa toi Fiatin demokoppa on, eli Alkon koko alusta siinä. Ja tässä on tää hydraulijärjestelmä kaikkinensa, mikä meilläkin on. Nyt täytyy kehua ja hehkuttaa. Tultiin kyllä tasan oikeaan paikkaan. Ihan mahtavaa. 8 tultiin, tai siis herättiin tuohon noin niin kuin antamaan kaverille kertoa mikä tilanne. Kysyttiin voivatko auttaa, niin kuin tuossa aikaisemmin jo selitin ja kaveri näytti peukaloa, otti auton. Nyt on 9:30 kello, auto on takaisin ja kaveri, ne vaihtoi sinne hydraulisylinterin ja kaikki kunnossa ja takuuseen meni ja näin, niin me päästään jatkaa. Niin, aivan mielettömän hienoa ja upea palvelu, että nyt kyllä on taas lissu tikissä ja meillä into päällä. Yes. Siistin näköistä.
Oh, kivan näköinen. Yli 1,5. Mahtavaa, siis aivan mahtavaa. On vieläkin pakko tuulettaa sitä, että päästiin jatkaa näin nopeasti matkaa. Jotenkin oli luotto kova kyllä tuohon paikkaan, että kun se on kuitenkin tehtaan virallinen iso tommonen korjaamo ja myyntipiste ja huolto, ja siellä oli tuhansia neliöitä rakennusta. Et en tiedä valmistaako ne jopa. Nyt on tällainen fiilis. Niin on. Ja tosiaan 1,5 tuntia ja kaveri tulee auton kanssa takaisin. Siinä on, olkaa hyvä, uusi hydraulisylinteri tilalla ja kaikki takuuseen. Ja sen Toivotti vaan hyvää matkaa. Nimenomaan. Aivan fantastista. Ja nyt mä täällä tosiaan Louhansista eteenpäin. Nyt meillä on suuntana Makoon, niin mennään tankkaamaan meidän kaasupullo, se on tyhjä. Katsottiin tuosta MyLPG-appista, että siellä oli jotain 0,89, mitähän siellä oli litrahinta, eli se on siellä euro 70 huitamilla sitten euro 80, niin on sitten se kilohinta siinä niin sanotusti. Et parikymppiä pullon hinnaksi tulee noin suunnilleen. Ja tämähän on Bressen kanan aluetta, siis ihan sattumalta, ei nyt tullut ajateltuukaan sitä aikaisemmin, mutta siis jos ette tiedä, niin Bressen kanahan, sitähän puhutaan, että se on niin kuin maailman arvostetuinta, maailman parasta kanaa, semmoista sinijalkainen rotu. Ja Poulet de Bresse. Metrin jälkeen käänny oikealle. Niin, Poulet de Bressen suunnilleen näin. Niin, jos tästä nyt kauppa löytyy ja jos Makonista saa, niin me kyllä varmaan ostetaan yksi tommonen Bressen kana. Kokeillaan. Me ollaan aikanaan meidän Wine and Dine klubiin Miitissä tehty kerran. Siitä on toistakymmentä vuotta, kun ollaan tehty Bressen kanaa, niin olisi ihan hauska tehdä nyt jotenkin tässä matkailuautossa sitten, että miten me keksitään se tehdä, mutta katsotaan miten meidän käy. Mutta varsinainen tänään etappihan meillä on tonne Oranchin ja Châteauneuf-du-Papin alueelle. Sinne mennään French Fashion paikkaan. Siellä on luvattu lämmintä. Täälläkin oli aamulla aikas kylmää tossa kun herättiin. Ei ollut monta astetta, mutta nyt aurinko paistaa ja toivon mukaan se nyt paistaa tälle meidän matkallekin ja erityisesti nyt Lissulle, että Lissun kiukuttelut olisi nyt toivon mukaan kiukuteltu. Ja tosiaan öljyvalo ei pala enää eikä mikään huoltovalo, että nekin sammui niin kuin luvattiin ja näin poispäin. Elämä hymyilee jälleen. Niin, ainakin toistaiseksi. Että kyllä se hymyilee. Nyt täytyy vaan luottaa siihen. Jos koko ajan ajattelee, että kohta räsähtää, niin no ei voi se on ihan kauheata. Ajatella. Ei tietenkään. Rooskuunta vaan käy omena suussa. Salon sur Saon vissiin, en mä ole ihan varma. Mutta mahtavan näköinen linna tuolla edessä. En kyllä mitään kärryy mikä linna se on. Mutta linna kuitenkin. Olisiko se toinen ollut tuo? Se kaupunki, La Crochette. Niin. Ja täällä tosiaan mä en ole ihan varma. Tää on varmaan Bourgogne, eli Burgundin aluetta. Tai on ainakin kohta kun mennään Makooniin, niin on vielä.
No, tässä on nyt hyvä esimerkki. Mietitään tätä, minkä kokoisella autolla on liikenteessä ja missäkin. Niin, että kannattaa miettiä sitä, että minkälaista reissaamista haluaa tosiaan tehdä. Varsinkin täällä Ranskassa reissaaminen, niin jos haluaa ajella täällä ei isoilla moottoriteillä, näillä maksuttomilla kyläteillä niin sanotusti, niin Aja liikenneympyrään ja poistu toisesta liittymästä. Niin silloin kannattaa miettiä sitä tosiaan auton kokoa ja painoa. Tuommoinen maksimi 7,5 tonninen auto on kyllä niinku 3 kilometrin suoraa matkaa. ihan maksimipainot, koska tämäkin tie esimerkiksi, niin tää oli rajoitettu 7,5 tonnia. 7,5 tonninen sai vielä ajaa täällä, mutta tällainen justiin, meilläkin tää 5,5 tonninen 9 metriä, niin tämä on kokenut vielä sellaiseksi autoksi, millä pärjää aika kivasti. Totta kai retkiauto on sitten vielä näppärämpi, että sillä nyt pääsee mihin vaan, mutta pitää odottaa vuoroa. Hän tankkaa kans kaasuautoa, niin pitää odottaa omaa vuoroa. Rouva päästetään ensiksi ja sitten mennään seuraavaksi tuohon. No. Otetaan täältä näin ja vedetään tänne. Ja nyt tässä on semmonen homma, että tää meidän pitää saada tänne kunnolla kiinni. Noin. Se on kiinni. Pullo on kiinni kunnolla. Ja täältä painetaan. Se lähtee, että tulee joku ääni. Ei. Nyt lähtee tulee. Meillä oli tankki tyhjä, niin katsotaan paljon meillä menee. 089 on toi. No, nyt on mennyt 10 litraa. Tää on kyllä tavattoman näppärä. Mielenkiintoista nyt muuten nähdään itsekin taas pitkästä aikaa, että kun on ihan tyhjä tankki, niin paljon se vetää. Loppuu siihen. Eikö liiku enää? Ei. 22 litraa 93, 22,93 litraa ja sit täältä pieni suhaus ja that's it. Näin helppoa on kaasupullon, tankkipullon tankkaaminen. Ja sitten me tehdään tällä lailla. Avataan pullo täältä. Voila. Meillä on taas ykköspullo nyt käytössä, kun tää on käännetty tonne. Tää ei kyllä näy tässä videossa. No se ei näy nyt, mutta se on joka tapauksessa täällä nyt ykköspullona niin täynnä. Noniin. Jeppistä. Kaikki hyvin. Kaikki loistavasti. Joo, eli litroja tuli 22,92, eli tommonen karkeasti 11,5 kiloa ja hinta oli 20,54. Et ihan ok hinta. Ei siinä. No niin, nyt mennään ruokakauppaan ja sitten matka jatkuu. Joo. Sitten olisi leivonnaisia muutama kappale ja leipää ja 10,60 sais makaronsseja. Makaronsseja. Ne on ne iso setti. Kuka näitä meidän kanssa syö? Ei kuulu meidän valikoimaan. Patonkin pitää kuitenkin nyt ottaa sen verran. Ollaan Ranskassa. Joo, ja tuolla on noita croissantteja. Ei ole hirveän edullisia. 80 senttiä kappale. Oho, se on gros pan, se iso. Ei, se on iso leipä. 4,90 maksaa, ei se kyllä mitään. Joo. Meille riittää varmaan joku hyvä rapea patonki. Kato, että ne on rapeita. Tää on ainakin rapea. No niin. Tää on rapea, tää on bio. Voidaan nostaa biokin.
Mikäs tässä on? Tää rustik. Joo. No niin, ota semmonen. Rustikki. Tää oli €1,80. Joo. Siellä kato paikallisia laskiaispullia. Mille fui? Otetaan me tämmönen. Oo. Pakkaseen sitten. Kokeillaan, jos ne on hyviä, niin Tää on tänään pakattu. joo. 20.10. Niin 3 päivän päästä viimeinen päivä 2,80 10 kappaletta. No niin. Onks nää... Noniin. Ei se ihan ehkä semmonen, mutta Se on uunissa. niin. Tai kannassa vähän lämmittää kannen alla. Tässä on kinkkuu ja salamia ja jotain muuta kinkkuu, niin 8,95. Joo. Niin. No toi patee itsessä olisi kiva, mutta mä tarvii tota piirakkaa tohon väliin. No, täällä on pateitakin. Onko siellä jotain pateeta? Ei pateita, mutta tää on tämmöstä Ei pateet, mutta tommoista liha. tämmöstä niin. jotain. Niin. 4,38 maksaa tämmönen. 1,000,000 eri juustoa. On täällä paljon. Täällä on valmiiksi tämmösiä piittejä, mitkä Joo. vaan sit paistetaan tai laitetaan jonnekin. No, 6 €, aika kalliita juustot tässä. Halutaan ostaa jotain semmoista muuta. siellä on lisää juustoja. Ja siellä on kalatiskit. Pikkasen lardonia. No mä ottaisin mieluummin leivän päälle sitten jonkun leikkeleen tilaa, niin mieluummin jotain just tommoista massapateet tai sit sellaista niinku, no mitä tää nyt on nää. Hetkinen, täällä olisi tällainen 2,90. Mitäs toi toinen on? Se on vähän enemmän isompia lihanpaloja. Onko se 5,5 €? No. Entäs tää? Porkkanaa paljon. Aivan mitään porkkanaa oteta. Mikä tässä on? Foie de porc, Vorge de porc. Tää voi olla hyvä. Maistetaanko tällaista? Oh. Oi je. Porset, tiedä mitenhän toikin ikinä niinku tarkoittaa, mutta Kaiken näköisiä pateita on vaikka kuinka paljon. no, eikä mitään yhtä haju hinnasta. 3,11. Tässä on tämmönen toisenlainen. 3 €. Otetaan tääkin. Menisikö tämmönen maksapate? Maistetaan sitäkin. Kato päivämäärät vaan. Niin. 11. No niin, 3,11. otetaan muutama purkki tonnikalaa ja muuta. Lihatiski on tuolla. Niin. Siinä on nyt sit kaiken näköistä leikkuuta. Tästä possun korvaa. Joo. Tosi paljon possua täällä on. 1,000,000 eri palaa. Nyt hämmentää, ollaan 20-30 kilsaa maksimista Pressenin alueelta ja isossa kaupassa ja täällä ei ole Pressen kanaa. Oho, hämmentävä. Tästä lähtee panikkaviinit, tavalliset viinit, pöytäviinit, roseviinit ja kaikki muut mahdolliset. Ja perillä on ilmeisesti vielä tommonen viinikellari-osasto. Että silleesti. Otetaan tästä joku rose vaikka matkaan mukaan. Provencen. Tää on Ylä-Provence ja Provencen roseet on yleensä aika ainakin tunnettuja ja kuuluisia.
Katsotaan mitä tää nyt olisi. 4 99 vitosen pullo. Joo, nythän ollaan sitten Lyonissa ja Roonijoki menee siinä vasemmalla ja tossahan on toi yksi kuuluisa museo, kun mä en vaan enää muista mikä museo, oli se nyt taidemuseo vai mikähän museo se oli, mutta tämmönen avaruusaluksen näköinen hässäkkähän se on. Ja mutta tässä me nyt körötellään. Ja matkaa olisi vielä se 214 kilometriä perille. Aurinko paistaa ja ulkona on 23 astetta lämmintä, niin alkaa näyttää hyvältä. On se kyllä erikoisen näköinen. On se kuvattu aikanaan muillakin videoilla, mutta onhan toi nyt tosiaan erikoinen. Se lukee tossa sen nimi. Niin lukee, mutta kun ei vaan siltikään tullut mieleen, että mikä ihme se on. Musée de Confluences. Tai Confluence. Mikäli. Mikäli. Hei Jäbäleissä, tässä on ohituskielto yli 3,5 tonnisella. Ei koske näköjään paikallisia. Ja sitten toiseksi se 50 rajoitus.